Jumalantojuhlat. Ja tuolla lukee tommonen sana kuin Moad. Ja Moad on hebreaa ja tarkoittaa tapaamisaikaa, kohtaamista. Jumalan juhlat ei ole mitä tahansa, että nyt vaan mennään ja hillutaan ja lauletaan, nyt meillä on kivaa. Vaan hän on sanonut nämä ajat, nämä sisällöt. Ja tuo Moad tarkoittaa tapaamista, että hän on silloin läsnä meitä varten. Hän itse on juhlilla mukana. Hän haluaa kohdata kansansa. Ja ne ei ole hänelle mitä tahansa. Mutta niin, vuosien saatossa ja epämääräisinä päivinä tämä on unohtunut. Että me tajuttaisiin, että jos me mennään lehtimajan juhlille, niin Jumala on siellä pyhän henkensä kautta läsnä kohtaamassa meitä. Tai jos me vietetään kevään juhlia tai syksyn juhlia, ne on Jumala antanut, että ne on tapaamisaikoja, jolloin hän myöskin puhuu meille, auttaa meitä ymmärtämään hänen suunnitelmiaan. Sillä hänellä on tehty mittatilaustyönä suunnitelma. Siitä asti, kun hän maailman loi syntien sovitukseen ja sitten tähän loppuun, kuinka ihmiskunta vielä täältä nostetaan sitten iankaikkiseen elämään ja tuhatvuotiseen valtakuntaan. Ja kaikki juhlat on esikuvia. Kaikki, mitä siellä on, niin ne tarkoittaa jotakin ja puhuu jotakin. Niin kuin teistä on varmaan moni käynyt siellä, kun se... mikä temppeli vai ilmestysmaja, näyttely. Ja siellä kun on se esittelijä, joka puhuu jokaisen esineen, kaavun, kaikki mitä siellä on erikseen, niin on kaikilla merkitys. Ja samoin näissä juhlissa kaikella on merkitys, millä tavalla ne tulee sitten toteutumaan ja millä tavalla hän on siellä läsnä. Ja jos me ajatellaan, kevään juhliahan juhlittiin myös sieltä jo 3000 vuoden takaa, että ne on erämaassa annettu. Niin kevään juhlat oli esikuvia syntien sovituksesta. Ja tiedetään, että pukkien ja sonnien veri uhrattiin uudestaan. Ja Jeesuksen veri oli se viimeinen uhri. Mutta ei se ollut milloin sattuu, ei ne sonnit ja pukit ollut milloin sattuu. Eikä Jeesus, vaan prikulleen samalla hetkellä, kun aamu-uhri, eläin, iskettiin kiinni alttarin sarviin. Prikulleen samalla sekunnilla ja kellon lyömällä Jeesus lyötiin ristiin. Sillä samalla hetkellä, kun annettiin iltauhri, samalla hetkellä Jeesus uhrattiin. Ja kaikki mitä siinä on kevään juhlissa, se kaikki oli esikuvaa siitä, kuinka Jeesus sovitti synnit. Joka ikisellä asialla, mikä siellä on, on merkitys. Ja samoin näillä syksyn juhlilla on merkitys. Ei se ole vaan sitä, niin kuin mennään sinne ja hillotaan ja tanssitaan kaduilla, ja oiko oli ihanaa. Vaan jos me paneudutaan näihin, niin näillä kaikilla on merkitys. Ensi on pasunansoiton juhla, eli Rosh Hashana. Se on myöskin vuoden pää, Rosh on pää, ja Hashana vuosi, eli se on myöskin uuden vuoden juhla. Yom Kippur on suuri sovituspäivä sen jälkeen, ja sitten Sukkot lehtimaja juhla on esikuva tuhatvuotisesta valtakunnasta, jolloin Jumala itse majailee, lehtimajailee meidän kanssamme tuhatvuotisessa valtakunnassa. Asuu siellä meidän kanssa. Ja nämä pitäisi ottaa nämä juhlat siinä mielessä vakavasti, että mitä Jumala puhuu niiden kautta. Tehdäänkö me ihan omia juttuja, jotka on tullut Baabelista, vai juhlitaanko me oikeasti Herran kunniaksi. Ja meillä on semmoinen niin kuin mieletön sillisalaatti menossa, että pääsiäinen on väärällä paikalla, ei se ole sillä paikalla, minkä Jumala antoi. Jumala ei koskaan antanut meille tipuja ja pupuja ja maalattuja munia. Ne on hedelmällisyyden symboleita Baabelista.
Ja kun Israelin kansa oli Baabelissa pakkosiirrossa, niin ne toi sieltä kaiken maailman tapoja mukanaan. Ja nämä on näitä hedelmällisyyden, niin kuin Jumalalle sitten urheilta väritetyt kananmunat. No, jokainen tietää, että varmaan tuolta Jumalan juhlissa ei ole trulleja ja noitia ja mitään sellaista, että ne on sitten tullut jostain taas ihan muualta. Ja sitten siellä oli näitä aserakarsikoita Baabelissa ja siellä koristeltiin puita epäjumalille. No ymmärretään, mistä joulukuusi tulee. Ja kun meidän juhlat ei ole Raamatun juhlia, ne on meillä jotakin muuta. Ne on roomalaiskatolisen kirkon kautta. Paavi halusi olla antikristus ja muuttaa kaiken, muuttaa juutalaiset juuret. Pitää sen verran, että kaikki pysyy tyytyväisinä, mutta muutti riittävästi, että hän häivytti sen juutalaiset juuret sieltä. Ja ikävä kyllä Luther oli vähän samoilla linjoilla. Niin me ollaan semmoisen kulttuuriperintöön synnytty, että me ei nähdä sitä, mitä Raamatussakin on. Me luetaan sitä, mutta ajatellaan, okei, nämä oli niillä, nämä on siellä, mutta ei Jumala ole ikinä muuttanut niitä. Ei Jumala koskaan sanonut, että okei, näiden aika oli jo. Nyt te voitte hilloa pakanajuhlissa. Nyt te voitte tehdä, mitä te itse haluatte. Ei se ole Jumalan ajatus. Mutta me ollaan vähän niin kuin kulttuurissa sisällä ja imetty se kulttuuri, missä me eletään. Ja sitten niin kuin tässä joutuu tekemään edelleen itsekin, niin en mä voi heittäytyä ihan niin, että mä rupean lapsille sanoon, että joo, että nyt ei ole mitään lahjoja, nyt ei ole joulua. Mähän heittäisi mut ovesta ulos, että kyllä mä joudun tekemään Matin kanssa kompromisseja, että me saadaan lapsen lapsia nähdä juhlina ja antaa heille lahjoja ja muuta. Mutta tämä on sellaista sitten, että mikä on oikein ja mitä mä itse haluan, että aina pitää vähän pohtia, niin kuin sekin, että haluanko mä juutalaisen lapsen syntymäjuhlana syödä sikaa? Et kuuluuko nää nyt ihan niin kuin samaan pakettiin? Mutta me eletään semmoisen sillisalaatin keskellä. Meillä on niin 3000 vuoden historia tässä juhlien suhteen. Mutta on hyvä tietää, mitkä on Jumalan juhlat, mitä Jumala antoi. Ja siellä ne on Mooseksen kirjas, 3. Mooseksen kirja, niin sieltä ne tarkasti löytyy. Syksyn juhlat, niitä on 3. On pasuunansoiton päivä, jolloin tuo nimi Rosh Hashana, se tulee sitten vuoden pää. Eli tavallaan uusi vuosi, vuoden pää Rosh Hashana. Ja 3. Mooseksen kirjasto on myös, jos te haluatte kotona lukea noita juhlia sieltä, niin tuossa on nuo paikat. Ja mä nyt luen tuosta 3. Mooseksen 23:23 eteenpäin. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu israelilaisille ja sano, 7. kuussa, kuukauden ensimmäisenä päivänä pitäkää sapatin lepo, muisto, juhla, pasunaan soittain, pyhä kokous. No nyt tuo 7. kuukausi, mitä Jumala tässä tarkoittaa, on nyt. Eli Jumalan kalenterissa keväällä on vuosi alkaa Nisan kuussa, eli tasan 1,5 vuotta taaksepäin. Ja Nisan kuun 1. päivä on se uusi vuosi, mistä Jumalan vuosi pyörähtää. Ja sitten kun tultiin Baabelin vankeudesta, niin sieltä Baabelin vankeudesta tuotiin mukana myöskin uusi vuosi. Eli tämä Rosh Hashana on sitten, eli nyt olisi uusi vuosi, niin se on Baabelin uusi vuosi.
Mutta kun ne siellä 70 vuotta eli siinä kulttuurissa, niin ne tavat tarttuu ja ne toi mukanaan. Ja edelleen Israelissa vietetään myöskin tätä maallista, hallinnollista uutta vuotta. Eli se jäi ihan pysyvästi sitten, vaikka Jumalan kalenterin uusi vuosi on keväällä, ensimmäisen kuukauden Nisankuun aikana. Mutta niin Herra sanoo, että 7. kuussa kuukauden ensimmäisenä päivänä pitäkää sapatin lepo. Muisto, juhla, pasunaa, soittain pyhä kokous. Eli tämä nimi on pasunaan soito, juhla, ja pasunaan soitettiin lopuksi 100 kertaa vielä, 100 toitotusta illalla. Älkää silloin yhtään arkiaskaretta toimittako, tuokaa uhri Herralle. Tämän 7. kuun 10. päivänä on sovituspäivä, pitäkää silloin pyhä kokous, kurittakaa itsenne paastolla ja tuokaa Herralle uhri syntien sovittamiseksi. Ja edelleen siellä nämä uskonnolliset juutalaiset, niin ne pastoaa kellon ympäri. Siellä on paljon niitä, jotka vielä noudattaa näitä juhlia. Ja sitten kun on sapatti eikä saa tehdä mitään työtä, niin ne, jotka on ollut Jerusalemissakin sapattina, niin eihän siellä painetaisi hissin nappia. Ainakin se hotelli, missä me oltiin, niin hissi pysähtyi aina joka ikiseen kerrokseen ja ovi aukesi. Ettei vaan kukaan tee työtä ja paina hissin nappia. Ja joka paikka oli kiinni, mikään ei liiku. Eli niillä uskonnollisilla alueilla nämä otetaan siellä edelleen ihan tosissaan. Älkää toimittako yhtäkään askaretta, sillä se on sovituspäivä. Teille toimitetaan sovitus Herran teidän Jumalan edessä. Ja jokaisen, joka sinä päivänä toimittaa jotain askaretta, minä hävitän hänen kansastansa. Vanha liitto oli aika tiukka. Se olkoon teille ikuinen säädös sukupolvesta toiseen, missä asuttekin, että älkää yhtään askaretta toimittako. Ja onhan vieläkin paljon niitä juutalaisia, jotka kaikki ruuat tekee niin kuin sapatin aattona valmiiksi. Et sapattina niitä ruokia ei uskalleta sitten edes lämmittää, mutta sapattina kumminkin uskalletaan syödä. Se on oleva teille levon päivä, kurittakaa itsenne paastolla. Kuukauden 9. päivänä illasta iltaan pitäkää sapatti, eli 24 tuntia. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhui israelilaisille ja sano, tämä 7. kuun 15. päivänä, eli 7. kuun syksyllä, eli se on nyt, on lehtimaja juhla Herran kunniaksi, ja se kestää 7 päivää. Jumalan antama uusi vuosi on keväällä, ennen pääsiäistä, mutta sitten taas tämä Rossosaana on syksyllä. Ja lehtimajan juhla on 7. kuussa Jumalan kalenterin mukaan. Sitten ollaan tällaiseen hauskaan asiaan. Päivä, jonka nimi on päivä, jota kukaan ei tiedä. No kerro sä se. Joo. Tämä vaatii vähän enemmän sanoja peräkkäin. Se ei ole yhdellä lauseella kerrottavissa. Nyt jotkut teistä varmaan tuntee tämän hebrealaisen kalenterin. Yllättävän outo se on meille tavallisille suomalaisille ja länsimaisille. Hebrealainen kalenteri yksinkertaisesti seuraa kuukauden kuun kiertoa. Aina uuden kuun päivänä alkaa uusi kuukausi, ja tämä tarkoittaa sitä, että 12 kuukautta on vähemmän kuin kokonainen vuosi. Eli jos niin kuin sovittaisi 12 kuukautta ja seurattaisi vain kuun kiertoa, niin kävisi niin kuin muslimeilla on nyt, että vuosi ikään kuin vähän pyörähtää se kalenteri siinä luonnon kierrossa. Mutta tämä hebrealainen kalenteri, tämä on tarkoitettu maanviljelyksen tueksi, eli kaikki pyhät, kaikki toiminnat oli sellaisia, että tietyt asiat tehtiin keväällä, tietyt asiat tehtiin syksyllä. Ja sitten viisaiden ihmisten piti hiukan niin kuin vaivata päätään, että ne miettivät, no miten se nyt ensi vuonna taas tulee. Homma hoidettiin siten, että
Nyt mulla on pakko myöntää, että mä puhuin hiukan huonosti valmistautuneella. En muista enää mihin juhlaan, mutta johonkin juhlaan liittyy ensilyhteen tuominen. Piti ottaa ensimmäinen. Ei saa. Okei. Ja nyt sitten semmoinen vuosi, jolloin sitä ensimmäistä lyhdettä ei saatu. Silloin vaihdettiin karkauskuukausi. Eli yksi kuukausi lisää ja kuukauden päästä se ensilyhde saatiin. Joo, ja mä sanon, että se on kevää, se on Adar-kuukausi. Että on Adar 1 ja sitten perään laitettiinkin Adar 2. Ja tämä kuukauden kierron seuraaminen perustui siis siihen kuuhun. Ihan oikeasti. Ei ne katsonut kellosta eikä kalenterista, vaan ne katso taivaalle. Ei ollut kello eikä kalenteria. Ja sillä hetkellä, kun nuori mies ensimmäisen kerran näki tuon sirpin, silloin kuukausi oli alkanut. Nyt tämä on jännä. Siis mun käsittääkseni uusi kuuhan näkyy päivällä. Onko joku merenkulkija, joka osaisi vahvistaa asian? Siis täysikuu näkyy yöllä, mutta uusi kuu näkyy auringon lähellä, päivällä. Ja, mutta saanko mä sanoa tähän, että koska se päivältä kukaan ei tiedä. Ensin on pimeätä, kuuta ei näy ollenkaan. Ja siellä oli temppelivuorella nuoria miehiä pappisia. Nimenomaan selitän tätä. No sitten. Sä nyt vaan malta odottamaan. Siis mä pyrin nyt siihen, mä selitän tämän päivän nimen. Oli tärkeetä, että ihan juhlienkin takia oli tärkeetä, että koko kansa, koko sillä alueella tiesi, että milloin nyt sitten on se juhlapäivä. Eli nyt puhutaan pasunansoiton päivästä, jonteroista. Se oli kuukauden ensimmäinen päivä. Ja se päivä alkoi silloin, kun ensimmäisen kerran nähtiin kapea kuun sirppi. Mutta sepä olikin vaikeaa. Viikkoa ennen sitä päivää niin ei kukaan voinut sanoa, että onko se nyt 7. päivä tästä vai onko se 8. päivä tästä. Vaan sillä hetkellä, kun se nuori mies näki sen sirpin, niin silloin se sytytti ison tulen. Ja mäkien päällä lähti tulet syttymään. Ja koko kansa sai tietää, että nyt se alkoi. Nyt alkoi! Tämä juhlapäivä. Ja se oli vaikea. Kaikki mun juhlat oli helppoja, koska ne oli uuden kuun päivä. Anteeksi, täyden kuun päivä. Keskellä kuuta. Täysikuu on helppo tietää, sen pystyy jo niin kuin laskemaan. No se on huomenna on se täysikuu. Ja silloin jokainen rabbi tiesi ja jokainen juutalainen tiesi, milloin se on. Mutta tämä oli vaikea. Ja sillä päivällä oli oma nimi. Sen päivän nimi oli päivä, josta kukaan ei tiedä. Koska se päivä tuli silloin, kun se sirppi näkyy. Ja kukaan ei voinut etukäteen sanoa, että 3 päivän päässä se on. Se oli päivä, josta kukaan ei tiedä. Ja Jeesus käytti tätä sanaa puhuessaan, milloin hänen tulemuksensa on. Päivä, siitä päivästä ei kukaan tiedä. Eli hän kertoi, mikä päivä, mutta ei mikä vuosi. Siis ei Jeesus sano, että hän tulee anno domini se ja se. Ei. Vaan hän sanoi, että sitä ei tiedä enkelit eikä poikakaan. Mutta se päivä on pasunansoiton päivä. Eli puhutaan nyt Jeesuksen tulemisen päivästä. Nyt jos joku on eri mieltä, olkaa vapaasti. En mä voi sanoa, että tämä on niinku absoluuttinen fakta. On se. Mutta niin, näin mä nyt väitän. Kysyä vielä, tuo päivä, jota kukaan ei tiedä, onko se Raamatussa vai onko se vaan niin kuin ymmärsin kätevästä ja pätevästä esityksestä, että koska sitä ei tiedä, niin onko se tavallaan ihmiset antanut nimen sille päivälle, että päivä, jota ei tiedä, vai löytyykö se kirjoituksista? Tämä on hyvä kysymys. Minun pitäisi tietenkin vastata, kun mä aika vahvasti tätä omaa mielipidettäni toin esiin. Se on ihmisten antama nimi. Mutta siinä kohtaa, kun opetuslapset kysyivät Jeesukselta hänen tulemuksensa päivää, Jeesus sanoi näin, että siitä päivästä ei kukaan tiedä. Ja mä itse luen sen sillä tavalla, että Jeesus kertoi, että hän tulee siinä päivänä, jonka vakiintunut nimi silloin oli päivä, josta kukaan ei tiedä. Eli ihmisten antama nimi ja Jeesus käytti sitä nimeä. Kiitos. Joo, ja koska se on tämän päivän nimi, niin me tiedetään sitten
että se on se päivä, se on kalenterissa. Päivällä on vain tämmöinen nimi. Rasvonan soiton päivä, Jom Teruah. Ja tämä oli nyt tänä vuonna tämä päivä, eli heidän uusi vuosi, 3.–4.10. meidän kalenterin mukaan. Ja Israelissa on nyt tällä hetkellä vuosi 5784. Ja Rosh Hashanaa sitten, se on niin kuin herätys, että Herra saattaa tulla, herätkää. Nyt on tulossa sitten nämä syksyn juhlat, että olkaa valmiina. Niin tässä herätetään ihmiset, mutta nykyisin Baabelista tulleet viettää sitä uutena vuonna. Ja Israelissa on kaksi kalenteria, on se Baabelin kalenteri ja sitten on valtakunnallinen maallinen kalenteri, minkä mukaan sitten työelämä elää. Mutta sitten on myöskin tämä Jumalan kalenteri, jossa uusi vuosi on keväällä, niin kuin Jumala sanoo. Tällä pasuunansoiton päivällä on näitä monta nimiä justiin. Tämä herätyshuudon päivä oli yksi. Ja usein ajatellaan, että tämä päivä sinetöi ihmisen kohtalon koko vuodeksi. Sitten tulee 10 päivän kuluttua Jom Kippur. Ja silloin toivotetaan sitten kaikille, että kirjoitetaanko sinulle hyvä vuosi. Ja tämä on se aika, jolloin Jumala tutkii ihmistä. He haluaa niin kuin tehdä parannuksen kaikista synneistä ja miettiä, että onko he puhtaita Jumalan edessä. Ja silloin puhalletaan sofariin 100 kertaa. Eli herätetään sillä sofarin huudolla sielu tutkimaan. Ei anneta ihmistä olla rauhassa, vaan 100 kertaa sofaria tutkii, nyt onko vielä syntejä tunnustamatta ja onko kaikki hyvin. Ja ihmiset tekee parannusta, ne tietää, että sitten Jumalan tuomio voi tulla jo tänä vuonna Jom Kippurina. Ja tällöin ihmiset juoksee naapureissa pyytämässä anteeksi, jos on jotakin, mitä on tunnolla, eikä ole pyydetty anteeksi tai ei ole lainattu eikä ole palautettu. Niin ihmiset juoksee sitten tekemässä parannusta. Että varmasti kun tulee Jom Kippur, niin olisi hyvä omatunto, eikä olisi mitään sellaista salattua syntiä, että ei olisikaan pelastuksessa sisällä. Ja siellä näkyy toi hallaleipä, tähän liittyy aina tietyt ruuat, niin kuin kaikissa Israelin juhlissa on aina tietyt ruuat symboleina, on pääsiäisenä ja muissa juhlissa. Ja täällä on tämä hallaleipä, mutta mä en löytänyt semmoista kuvaa, missä tuo pullapitko olisi pyöreä. Mutta Rosh Hashanana se on nimenomaan pyöreä, että se kuvaa sitä jatkuvuutta. Elämä jatkuu, vuodet jatkuu. Ja tästä leivästä hyvin monet sanoo, että meillä on täällä Suomessa juutalaisia juuria, koska mehän tehdään samanlainen letitetty pulla. Mistä varmaan kaikki naispuoliset on letittänyt tällaista pullapitkoa, että mutta se on tuolta lähtöisin ja paljon ennemmin lähtönyt ennen kuin meitä on täällä Suomessa ollutkaan. Ja sitten te tiedätte Sirkkusapan kaikki, eikö? Niin Sirkkusapa nyt oli Ylistarossa viimeksi ja se opetti, että me vietiin Juuda eli Etelä-Israel Baabelin vankeuteen 586 ennen ajalaskun alkua. Mutta ne sai tulla takaisin sitten oltuaan 70 vuotta vankeudessa. Mutta sitten Pohjois-Israelissa oli 10 heimoa ja 722 ennen ajalaskun alkua niin tuli syyrialaiset eli assyyrialaiset ja vei ne pakkosiirtolaisuuteen. Ja
Assyrian niin kuin taktiikka oli se, että se hajottaa nämä viholliskansat, koska kaikkihan halusi varmaan maailmanvaltaa. Ja se hajotti, että ne lähetti ne niin kuin eteenpäin, eikä tehnyt, ne oli jonkin aikaa orjina ja osa jäi orjiksi, mutta niin ne hävitettiin eteenpäin, pakotettiin lähteä ja niitähän on mennyt, kun sanotaan Intiaan asti, mutta suurin osa lähti pohjoiseen päin, isoa virtaa pitkin. Ja niin sanotaan, että ne on ollut siellä Volgan mutkassa ja vaeltaneet taas eteenpäin ja tulleet sitten Karjalaan. Ja Sirkku Sapa opetti näitä, että kuinka paljon meillä on näitä kuvioita sieltä Karjalasta. Nämä rukinlavat, häätavat kaikki. Ja sitten varsinkin Itä-Suomessa on ollut sellaisia lehtimajoja. Osalla on varmaan vieläkin. Ja paljon koristeita ja tapoja. Ja yksi tämä tapa on tämä pullapitko, mikä sieltä on. Että Sirkun mukaan meissä on paljonkin näitä juutalaisia juuria. Ja varmaan sitten juutalaiset niin varmaan on enemmän perillä näistä, koska nehän tutkii geenejä ja ihmiset ilomieli lähettää geenejään heille, kun ne haluaa sukuja selville, mutta se on yksi tapa kerätä sitten maapallon geeniperimää. Yksi sellainen tähän liittyvä irallinen fakta, jonka mä kuulin tässä joku aika sitten, oli se, että ilmeisesti tämä vanha Suomen karja, siis lautakarja, on käsittääkseni todettu, että se on Lähi-idästä. Joo. Sieltä ajautunut tänne. Joo. Niin tuolla, jos mä nyt saan sanoa mitä. Joo. Mä oon kuullut, että oli Israel sellainen seminaari joskus tuolla Ilmajoella, niin siellä sanottiin, että 70% Suomen kansasta olisi juutalaista verta. Se on joo. Aika paljon. Joo, ja siis on aivan selvä asia, että perimää sieltä on täällä paljon. Niin. Mutta se, että sitten ketä sanotaan juutalaiseksi, se on vaikea kysymys. Niin. Mutta mä luulen, että meillä jokaisella on varmaan joku esi-isä, jolla on juutalainen tausta. Mutta se ei vielä tee tänä päivänä esimerkiksi kenestäkään juutalaista, että sieltä joku löytyy. Tässä on nuo kaksi taottua hopeatormea. Ja neljäs Mooseksen kirja, mitä tuolla on sanottu, niin kansa palasi Egyptistä. Ja niitähän oli sitten, mitä niitä oli, 1 000 000, 2 000 000, mutta niitä oli todella paljon. Se oli valtava kansa, joka oli 400 vuoden aikana kasvanut siellä Egyptissä. Ja ilmeisesti orjatyössä pysytään aika vahvoina ja hyväkuntoisina vielä, että ne olivat runsaasti lisääntyneet ja kasvaneet. Ja Mooseksen kirja sanoo, että tee itsellesi kaksi hopeatorvea, tee ne takomalla. Olkoot ne sinulle seurakunnan koolle kutsumista ja leirien liikkeelle panemista varten. Eli ainahan me tiedätte kaikki, että siellä erämaassa sitten, kun ne vaelsi, niin piti leiriytyä ja nukkua ja kerätä voimia ja kaikenlaista. Ja sitten taas, kun katsottiin, että on hyvä aika, niin pantiin kasaan ne telttamajat, mitä kuljetettiin mukana. Ja se oli valtava joukko, kun leiri lähti liikkeelle. Niin oli nämä hopeatorvet. Kun niihin molempiin puhalletaan, koko seurakunnan on kokoonnuttava sinun luoksesi ilmestysmajan ovelle. Kutsuessanne seurakuntaa koolle, puhaltakaa torveen, niin ne muistuttavat teistä Jumalanne edessä. Minä olen Herra teidän Jumalanne. No nyt tämä sama torvien soittaminen, hopeatorvet, samanlaiset, kaksi kappaletta, on pasuunan soiton päivänä, eli tänä syksyn juhlana. Ja 100 soittoa päivän mittaan tietyn välein. Ja sitten kun on se 100. soitto, niin sen nimi on suuri pasuuna, Jumalan pasuuna. Ja kun ajatellaan, että tämä tarkoittaa lähtöä,
näiden torvien soitto tarkoittaa, että lähdetään liikkeelle. Niin tämä on meille aivan selvä symboli siitä, että tänä päivänä sitten uskovat lähtevät liikkeelle Jeesusta vastaan. Ja kun sanotaan vielä, että oliko se tessalonikalaiskirja, että Jeesus palaa viimeisen pasuunan soidessa, suuren pasuunan soidessa, Jumalan pasuunan soidessa, meillä on tiedossa päivä. Se on pasuunan soiton päivä, jos kerran silloin soitetaan näitä 100 kertaa. Ja suurin pasuuna, Jumalan pasuuna on viimeinen. Ja Jeesus palaa viimeisen pasuunan soidessa. Eli tämä on juutalaisille, messiaanisille juutalaisille täysin selvä asia, koska neille nämä symbolit on niin tuttuja. Ja Jumala ei tee mitään ilmoittamatta ensin palvelijoille ja profeetoille, ja nehän on sitten palvelijat, profeetat kirjoittanut nämä Raamatun kirjoihin. Ja tämä viimeinen pasuuna on tämä pasuunan soiton päivä, eli roshasana. Ja se on mielenkiintoista sitten nähdä, mikäli ollaan elossa, että kuuluuko se sitten, se Jumalan pasuuna, niin kuin, että meillä on aina ajatuksena tähän, että se tulee joko tuolta tai tuolta, mutta Jumalan pasuunan on pakko kuulua ympäri koko maapallon kaikille ihmisille samanaikaisesti. Ja mä ainakin uskon. Niin, se on Jumalaa Jumala. Tiedetään sitten. Kyllä minäkin uskon. Joo. Ja varmaa on, että kaikki sen kuulee. Ja se on niin erilainen soitto, että se ei voi olla mikään muu. Ei kyllä koko maailma pysähty, että mikä tämä on. Joo. Niin, ja eikö siinä vielä ole niin, että paimenet, eikö lampaat tuntevat paimenen äänen. Kyllä. Kyllä. Lähtee ja sitten on niitä, jotka ei... Osa porukasta on kartalla, että vau, onks tää? Sitten me varmaan kysytään, onko tää se? Tän on pakko olla se. Ja sitten me jo mennään. Ja silloin Jeesus näkyy ja saapuu pilvissä. Ja ikään kuin salama leimahtaisi idästä länteen. Eli jos me lähdetään idästä länteen, niin me mennään ympäri. Me ollaan koskaan perillä, kun me mennään idästä länteen. Eli se näkyy kaikkialle. Niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Ja jos ajatellaan, että tämä on ihmisen pojan tulemus oleva, ja viimeisen pasunan soidessa meidät nostetaan hänen luokseen, niin ei tässä ole mitään salaista. Ei mitään sellaista, kun te olette varmaan kaikki kuullut niitä opetuksia ja lukenut kirjoja, kuinka yhtäkkiä vauvat on kadonnut sairaalasta ja lentokoneesta on kadonnut lentäjä ja kukaan ei tiedä, mitä on tapahtunut, että se tapahtuu niin kuin salaa ja ihmeellisesti. Tämä on kyllä semmoinen tilanne, että tämä on koko planeetalla kaikki seis ja kaikki näkee ja kaikki tietää. Ei ole mitään salaista, että yhtäkkiä joku häviää jostakin ja kukaan ei tiedä nyt, että onko se eksynyt vai onko se temmattu. Ja kyllähän tämmöisessä, kun tämä pasunan soitto kuuluu ympäri ämpäri koko maapallolla ja kaikki me noustaan ja Jeesuksen merkki näkyy koko maapallolla, niin kyllä siinä ateistoilla tulee loksahtaa suu auki, että oliko se sittenkin totta. Mutta uskovat nousee häntä vastaan. Ja sanahan sanoo siellä, että keitä ovat nämä, jotka lentävät kuin kyyhkyset lakkoihinsa. Se on jos, mä en muista missä kirjassa se on vanhassa testamentissa. Mun mielestä se on ihana näky. Onko se Jesaja? Jesajassa. Joo. Muistaakseni. Joo. Keitä on nämä, jotka lentää kuin kyyhkyset lakkoihinsa. Ja ensimmäinen korinttolaiskirje sanoo, että katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme yhtäkkiä, silmän räpäyksessä, viimeisen pasuunan soidessa. Sillä pasuuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muut muutumme. Ja sitten tessalonikalaiskirje 4. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herran tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen, Jumalan pasuunan,
kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa toisianne näillä sanoilla. Tämän vuoden pasunasoiton päivä meni jo, eli tänä vuonna meitä ei temmattu. Et nyt me voidaan rentoutua tässä seuraavan pasunasoiton päivään asti. Tiedetään, että kukaan ei voi hävitä yhtäkkiä. Mutta tämä on päivä, joka tiedetään, pasunansoiton päivä, ja sen takia se ei yllätä niin kuin varassa. Ja sitten ensimmäinen tessalonikalaiskirje sanoo, että mutta aikakausista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa, sillä itse te varsin hyvin tiedätte. Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä, koska sen nimi on päivä, jota kukaan ei tiedetä. Tääkö pienen kommentin? Joo. Eli Herra tulee, kun saras, eli viimeinen pasuna soi. Mitä tapahtuu pasunoiden äänillä numero 1-99? Ole hyvä. Ja tässä lyhyesti vaan. Niin tapahtuu Jeesualle, uskollisille, uskoville paljonkin. Meillä on suuri tehtävä. Ja jos me keskitymme vaan siihen sadanteen pasunaan, niin me jäädään pian kelkasta pois, muutumme sokeiksi, emmekä olekaan siinä suoralla Efraimin tiellä, kun Herra kerran Jeesua avasi suoran tien. Hän ei perustanut yhtäkään kirkkokuntaa eikä mitään uskontoa. Hän avasi suoran tien. Ja sitten putkatti mieleen muun muassa Jesaja 58. Huuda täyttä kurkkua, älä säästä. Korota äänesi niin kuin pasuna. Ilmoita minun kansalleni heidän rikoksensa ja Jaakobin huoneelle heidän syntinsä. Siellä ennen kuin se sadaspasuna tulee, niin Herra lähettää Elian hengen, joka on jo vaikuttamassa siellä täällä aika piilossa. Ja niin kuin pasunan yksi tehtävä on kutsua kasaan kokoa. Niin nyt Herra on, en tiedä onko puhaltanut pasunaa, mutta Elian henki on kokoamassa kansaansa ja viemässä pois tuosta jumalattomuudesta, mikä on kristillisissä kirkkokunnissa, ja keräämässä sitä joukkoaan, jonka paimen on yksin ja ainoastaan Jeesua itse. Ja on yksi paimen, yksi lauma. Ja mulla on semmoinen ymmärrys tullut vuosien varrella, että tämä tapahtuu ennen ylöstempausta. Ja tämän porukan, jonka Herra erottaa, tehtäväksi tulee se ikävä, rankka asia julistaa kristillisille kirkoille, tehkää parannus. Koska sieltä ei tule kermakakkua tarjoilla, vaan huraa sinne. Ja tähän muun muassa meidän, näin yleisesti sanottuna, niin kannattaa kuunnella ja kysellä Jeesuolta, että kuinka mitäs minulle tässä, mikä minun tehtäväni on? Joo, kiitoksia. Tämä oli tosi hyvä kuulla, hyvä kommentti. Ja sitten mä uskon, että kaikkien meidän, oli kuka tahansa usko. Kaikkien pitää lähteä niin kuin kerään perhettä, sukua, kaikkia, että nyt rukoukseen, nyt tehdään parannus, nyt rukoillaan syntejä anteeksi. Mutta se on niin kuin todella vaikeaa, niin kuin hän sanoi, että jopa uskovat, toiset uskovat, jos heille sanoo, että tästä valvomisesta vaikka, joo, niin loukkaantuu. Monet loukkaantuu siitä, että, mitä, niin kuin, että kyllä hän valvoo ja näin. Et eihän se ole niin kuin nuhteluksi, se on vain kehotus ja muistutus. Että joo, joo, se on niin kuin hyvällä. Joo. Hyvällä. Sitten saatetaan jopa sanoa, että kiitos saarnasta.
No joo. Sitten mä jatkan tätä Tessalonikalaiskirjettä. Pasunansoiton päivä on esikuva tempauspäivästä. Pasunansoiton päivällä on useita nimiä. Yksi niistä on Herran päivä. Tästä päivästä on Raamatussa mainintoja todella paljon. Herran päivään liittyy maljat. Jumala on luvannut ottaa meidät pois vihan maljojen alta. Ja se on aika raju sitten, kun meidät on otettu pois päältä. Ja kun sanotaan, että monet kieltää Jumalan vihan kokonaan. Mutta kyllä Jumala vihaa syntiä. Vihaa sitä, että hänen poikansa niin kuin on sivuutettu ja tehty ihan pilkkapuheeksi. Ja tästä hetkestä mun ymmärtääkseni, kun meidät on otettu pois alta, on sineetit, pasuunat ja sitten tulee vihamaljat. Ja ne vuodatetaan sitten maan päälle. Jumala antaa myöskin vihansa näkyä. Hän on reilu, hän on antanut kaikille mahdollisuuden, hän on sovittanut jokaisen synnit. Omasta puolestaan hän on ilmoittanut meille kaiken, hän on ilmoittanut meille ajoituksen. Mutta vihollinen sitten ahkeroitsee koko ajan ja vie lustetta nimenomaan myös seurakuntiin. Että siellähän, mitäs vihollinen niille lustetta kyllä vähän, jotka on jo pois pelistä. Kaikkia näitä, niin kuin uskonnollisuus on semmoinen varmaan vihollisen on temmelystä. Saanko kysyä? Onko tuota niin, kun näistä puhutaan näistä sineteistä ja ihan niin kuin joku sanoo, että edetään kolmannen sinetin tai neljännen sinetin aikaa, niin tuleeko ne sitten vasta, kun ilmestyskirjassa puhutaan näistä sineteistä? Joo, mä en usko, että ne menee tällä lailla huomaamatta, mutta kyllä jakso on lyhkäisempi. Ja sitten kun se ensimmäinen ratsastaja, se ei ole Jeesus, siellä on erilaiset merkit. Niin on paljon opetusta siitä, että se on Mahdi, eli tämä muslimimessias, joka lähtee valkoisella hevosella, valkoisella valheella. Ja kuka kylvää valhetta ja kuolemaa ja nälkää muut kuin muslimit. Tämä on yksi teoria, mitä sanotaan, että muslimit ottaa vallan ja heidän Mahdinsa tulee. Nehän odottaa Mahdia, joka nousee kaivosta. Ja kyllä sieltä aina joku imaami löytyy tähän rooliin. Ja ne on ne, kun sitten ilmestyskirjassa sanotaan tästä ajasta, että kenen osa on vankeus, kenen osa on beheaded, eli pää katkaistu. No kuka katkaisee kauloja muut kuin muslimit? Näitähän on videoita YouTubessa, kun nirhataan. Mä ajattelin, että olisi edes terävä miakka, kun ne nirhaa niitä katki niillä videoilla. Se on karseen näköistä. Tämä on niinku yksi semmoinen ihan mahdollinen näköala. Ja kyllähän täällä me nähdään, kun meillä on 1,5 miljardia muslimia, pian 2 miljardia, ja kaikki ne on Israelin ympärillä. Ja kaikki ne vihaa uskovia, ja niillä on oma ohjelma, jolloin ne nousee. Ja sitten ne, kyllähän nyt saatana yhden mahdin keksi, joka saa ne kaikki villiintymään ja liikkeelle. Että ja kun katsotaan, minkälaisia ne on, radikaalit, niin on se kova paikka edessä. Pasunansoiton päivällä on useita nimiä ja yksi niistä on Herran päivä. Raamatussa on mainintoja paljon. Herran päivään liittyy nämä vihan maljat. Ja Jumala on siinä vaiheessa ottaa meidät pois vihan alta. Ja Luukas sanoo, ja on oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä, ja ahdistus kansoilla maan päällä, ja epätoivo, kun meri ja aallot pauhaavat. Ja on oleva merkit auringossa ja kuussa. Siis aurinkohan muuttuu vereksi, eli silloin on veri kuu, ja sitten on kuun pimennys, kuu punastuu. Ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mitä maan piiriä kohtaa. Ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja kun ajatellaan, että Jeesus tulee alas, niin on se aika omituista sitten joku ajattelee, että me etuajassa mennään ylös.
Jeesus tulee tänne meitä vastaan. Mutta kun nämä alkaa tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne, nostakaa päänne. Teidän vapautuksenne on lähellä. Jeesua Messias on palaava kuninkaana. Sitä me odotamme ja nostamme päänne. On aika loistaa hänen kirkkauttaan tässä pimenevässä maailmassa. Eli vielä on aika tehdä työtä. Ja se kannattaisi ottaa aika vakavasti. Eli mekin täällä, niin kaikki me emme kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme asunnansoiton päivänä. Mä olin Jumalan armosta eilen taas tuota pitämässä päivähartautta tuolla helluntaiseurakunnassa niille, jotka tulee leipää hakemaan. Ja mä puhuin justiin tästä Israelista, kuinka se on Jumalan lupaukset annettu Abrahamille ja Raamatun kohtia. Kyllä. Ja koin, että nyt pitää tästä puhua. Mm-hmm. Joo, se on tärkeä ja hyvä. Joo. Kyllä. Ja nythän juutalaiset siellä, niin onhan se messiaanisia juutalaisia, mutta on suurin osa, jotka ei tunne Jeesusta messiaana. Paitsi nämä messiaaniset. Ja niitä Ukrainasta tulee aika paljon, mutta suomalaisia siellä on. Joo, joo. Ja siellä eletään täysillä vielä vanhan liiton mukaan. Ja sitä, niin kuin te tiedätte kaikki, tulevaa temppeliä varten heillä on kaikki kalut valmiina tehtynä. Ja sitten onhan niillä jo se oikeavärinen vasikkakin olemassa, niin, mikä... Punainen. Punainen, joo, punaruskea. Punaruskea, joo. Joo. Ja kyllä ainakin sieluvihollinen uskoo täysillä, sillä minne Jeesus tulee Öljymäelle, niin siellä ja sitten... missä on temppelin paikka, niin siellähän on niin. Al-Aqsa moskeija ja sinne ei saa kukaan mennä. Siellä ollaan... niin. Me kerran mentiin vahingossa siitä portista, kun me oltiin vanhassa kaupungissa. Joo, että mitä tuolla on? Ja mentiin, me tajuttiin, että me ollaan sen aukion siellä portilla. Siellä oltiin konekiväärien kanssa meitä vastassa. Lujaa luikittiin pois. Se oli hauska hetki. Me kaksi turistia haahuillaan siellä käytävillä ja... sitten kun me yritetään mennä yhdestä aukosta niin kuin päivänvaloon, niin siinä on semmoinen kaksimetrinen mustiin pukeutunut oikea iso mies rynnäkkökiväärin kanssa. Ja erittäin ystävällinen. Hymyili ja niin kuin käytännössä pysäytti meidät ja käänsi ympäri. Ja oliko se seuraava päivä, niin joku näistä Israelin hallituksen ministereistä meni siitä. Ja siitä alkoi sen vuoden intifada, 2001 muistaakseni. Mutta se oli mahdottoman ystävällinen se gorilla, joka meidät pysäytti. Ja kyllä muslimit uskoo ja monet muutkin, koska niin se Jeesuksenhan pitää tulla itäportista, mikä on siellä Öljymäkeä. Te olette monet olleet Öljymäellä katsonut, kun itäportti näkyy sieltä, niin sehän on muurattu umpeen, niin että Jeesus pääse siitä. Niin on. Kun Jeesus tulee Öljymäelle, niin kyllä he hyvässä uskossa elävät, että kyllä se tulee, mutta muuratusta portista se ei pääse läpi. Ja siihen on laitettu vielä niiden hautojakin, koska juutalainen ei kulje hautojen yli. Joo. Että ne uskoo varmaan enemmän kuin monet muut. Joo, ja tämän pasunan soiton päivä on paluun päivä ja herätyksen päivä, että näitä ei pidetä kuitenkaan meillä salassa. Miten sulla piti olla tuossa kalenteri? Se on tuossa on tuo kalenteri, jos on noin pienenä tuo kalenteri. Eikö se, siinä on, että Jeesus tulee Öljymäelle? Joo. Ja sitten se halkeaa suureksi laaksoksi. Joo. Ja sitten sinne pakenee näitä ihmisiä sinne laaksoon. Joo. Ja nimenomaan juutalaiset, jotka ei ole messiaanisia, niin niiden pitää kätkeytyä ja paeta, että mene kanssani kammioihisi ja piiloudu hetkeksi, kunnes viha on mennyt ohi. Niin on. Koska Jumala... sitten nämä Harmagedonin joukot ja muut, niin kuin Jeesus pistää matalaksi. Joo. Ja
Ja mä uskon, että nämä kammiot on varmaan näitä pommisuojia, minne pitää mennä. Mene kansani kammioihisi. Niin, ja silloin on ollut pommisuojasana. Ei ollut pommejakaan. Tuolla on tuo juutalainen kalenteri, vuoden kierto. Ja nehän laskee vuosia maailman luomisesta. Ei niin kuin me. Ja 1000 vuotta on kuin yksi päivä. Yksi päivä on kuin 1000 vuotta. Ja meille on annettu viikko. Eli 6000 arkipäivää ja sitten on se 1000 vuotta, mikä on sabatti. Mm. 7000. vuosi. Mutta nyt kun meillä on vuosi 2024 ja kun siihen lisätään tuo nollahetkestä kuluneet päivät, tullaan vuoteen 5784. Mutta juutalaisessa ajanlasku, siis juutalaisilla on nyt tuo 5784, niin niiltä puuttuu 240 vuotta. Mutta kun mä en muista, onko se pakkosiirtolaisuuden takia vai mistä se, muistaako joku teistä, miksi se puuttuu se 240. Mutta heillä on vaje. Ja jos se 240 lisätään tuohon heidän tämänhetkiseen lukuunsa 5784, niin tullaan prikulleen tähän samaan vuoteen 2024. Meillähän vaan on otettu niin kuin 4000 vuotta ennen Jeesusta, meillä on jätetty ajanlaskusta pois. Mutta heillä ne on mukana, että meillä on 2024. Me ollaan prikulleen samassa ajanlaskussa. Ja jos nyt Jeesus tulee sitten vuonna 32 tai 33, niin lähellä ollaan. Silloin ne päivät ovat täynnä. Anteeksi, saanko mä kysyä? Mä hukkasin tämän, kato, kun on tuo plus 240, niin mikä tämä 240 on? Kun se on juutalaiset ottanut jostakin, mä en muista mikä se on, mä en löytänyt nyt tähän hetkeen, no. Mutta niin heiltä puuttuu tämä. Tämmöinen aika puuttuu. Puuttuu no, heidän ajanlaskustaan, mutta mä en muista, onko se ollut sitten joku karkotus, tai joku, että temppeli on ollut raunioina tai jotakin, mutta... Mä en nyt googlaamalla sitä löytänyt, mulla on joskus no, mutta ollut kiitos. Se selitys. Tänään multa vähän meni niin kuin ohi. Joo, mutta näin on. Sitten historioitsien mukaan, siellähän oli aina noissa, oli Josefus ja paljon muita historioitsijoita, oli tohon aikaan kun roomalaiset siellä oli ja tuhosi Jerusalemia ja muuta, että, ja varsinkin kun British Museumissa on paljon kirjoja ja niitä kääröjä, että tämä historia on talletettu tosi hyvin. Ja Herodeksen historia on olemassa. Eli tämä kuningas Herodeksen kuolinvuosi, ja sitten mä katsoin ihan googleamalla, niin se on ihan sitä historiaa, mikä Googlen kautta tulee kuninkaiden historia, niin kuoli 4 vuotta ennen ajalaskun alkua. Ja kun monet sanoivat, että Jeesus syntyi vuonna 0, mutta vuotta 0 ei ole olemassakaan. Sitähän ei ole ajanlaskussa. Ja sitten tämä Herodes, niin sehän oli todella huonossa kunnossa. Se sairasteli pitkään ja silloin oli vatsa täynnä matoja ja se rupesi ihan mätänemään elävältä. Eli jo ennen kuin se kuoli, ennen 4, niin hänet vietiin suolamerelle. Juutalaiset ei halua puhua kuolleesta merestä, niin haluat käytetään sanaa suolameri. Parantoloihin, että hän paranisi. Ja jos ajatellaan, että ne tietäjät tuli itäisiltä mailta, niin ei ne varmaan mennyt sinne parantolaan, missä yksi on niin kuin nyt maa täynnä matoja ja mätäneen jo haisee. Vaan hän oli vielä palatsissaan. Ja sitten jos katsotaan niitä tähtikuvioita, mitä oli, niin se on hyvin todennäköistä, että se on ollut 7 vuotta ennen ajanlaskun alkua, jolloin se tähtikuvio oli, ja silloin nämä ehti tulla nämä tietäjät, ennen kuin Herodes oli noin huonossa kunnossa. Ja sitten kun mietitään, että
Raamatussa koetuksen luku on 4. Oltiin 40 vuotta erämaassa, milloin kansa, milloin sitten yksittäiset ihmiset. Oltiin 400 vuotta Egyptissä, 4 koetuksen aika. Niin on hyvin todennäköistä, että Jeesus syntyi silloin 7 ennen ajanlaskun alkua, ja hänen koetuksen aikansa maan päällä oli 40 vuotta. Hän ei voinut olla 30-vuotias, kun hän kuoli, eikä 33, vaan ihan sen takia, että Herodes ehti nähdä hänet ennen kuolemaansa, ja tietäjät tuli, ja sitten ne planeetat, niin siinä on, Jeesus kuoli 40 vuoden ikäisenä näiden niin kuin faktojen perusteella. Kato, mikä tuolla on nyt sitten toi. Nämä juhlat on esikuvia. Siis mikään juhla ei ole vaan sitä varten, että nyt te vietätte juhlaa ja nyt teillä on hauskaa. Vaan sapattikin oli se, että tietyllä tavalla pyhitettiin Herralle, kohdattiin Herraa, luettiin sitä sanaa ja tutkittiin Jumalan sanaa, että oli päivä, joka pyhitetään Jumalalle. Ja kaikki nämä syksyn juhlat on esikuvia siitä, mitä tulee tapahtumaan. Jeesuksen paluusta nyt sitten on nämä syksyn juhlat esikuvia, ei vaan juhlia juhlin vuoksi. Ja tiedetään, että Jeesus syntyi lehtimajajuhlan ensimmäisenä sapattina. Siinä on nämä tähtikuviot ja sitten se Samuel ja Hanna oli juhlilla paikalla silloin, kun Jeesus sit 7 päivän vanhana tuotiin sinne ympärileikattavaksi, mikä on sitten vuoden suurin sapatti, lehtimajajuhlan 8. päivä, eli viimeinen sapatti. Ja myöskin pääsiäisenä se uutislyhteen heilutuspäivä on esikuva siitä, kun Jeesus sinä päivänä nousi sitten ylös isän luokse. Eli kaikki juhlat tarkoittaa jotakin ja niillä on merkitys ja nämä kaikki merkitykset täyttyy. Ja tämä Herran päivä, pasunansoiton päivä, siellä on tällaisia nimiä kuin herätyssoiton päivä, tuomion päivä, kätkemisen päivä, jolloin juutalainen kansa kätkeytyy, että ne ei tuhoudu. Messiaan häät, Messiaan kruunaus. Eli nämä tällaisia nimiä juutalaiset käyttää tästä päivästä, ja nämä kaikki kyllä viittaa tähän samaan asiaan, että sitten karitsan häät alkaa. Ja tämä pasunansoiton päivä, pasunansoiton juhla on päivä, jolloin sitten Jeesus palaa meitä vastaan. Ja tässä on tämä yhteenveto. Jeesus syntyi lehtimajajuhlan aikaan. Hänestä tuli uhri lampaamme pääsiäisenä. Hän nousi ylös uutislyhteen heilutuksen päivänä heti pääsiäisen jälkeen. Hän nousi taivaaseen helatorstaina. Vuodatti Pyhän Hengen helluntaina, eli kaikki juhlat oli esikuvina olemassa. Mikään ei tapahtunut vahingossa, milloin sattuu. Ja sitten, koska nämä oli juhlapäiviä, niin ihmiset olisi viettämässä sapattia, juhlimassa, olivat paikalla, olivat näkemässä ja todistamassa asioita. Ja uskotaan, että Jeesus palaa ja meidät kootaan pasunansoiton päivänä. Ja että hän tuomitsee maan ja silloin nimenomaan kohtaa juutalaisen kansan Jom Kippurina sovituspäivänä. Ja lehtimajajuhla on esikuva 1000-vuotisesta valtakunnasta. Ja nythän nämä juutalaiset, jotka ei ole messiaanisia, niin nehän ei tunnusta Jeesusta. Ja Jom Kippurina Jeesus kuitenkin ilmaisee itsensä heille. Ja tästä on hyvä esikuva tämä Joosef. Jooseffhan oli egyptiläisenä ruhtinaana sitten siellä Egyptin palatsissa ja tuli tämä nälkä. Ja Joosefilla oli täysin egyptiläiset vaatteet. Ja
veljet kävi ostamassa viljaa ja kukaan ei tuntenut Joosefia. Mutta sitten se yksi kerta, kun Joosef ajoi kaikki muut pois ja otti veljet sinne, mikä hänen juhlasalinsa sitten oli. Ja silloin hän riisui nämä egyptiläiset maskit. Minä olen teidän veljenne. Minä olen Joosef. Ja nyt sanotaan, että kun meillä on länsimaiset kirkot, ne on erilaisia seurakuntia, luterilaisia, helluntalaisia, kaikkia muita ja omia oppeja. Ja meillä on omat juhlat, meillä on joulut ja pääsiäistä vietetään väärällä paikalla. Ja sitten meillä on kaikkia trullia ja noitia ja joulukuusi on Baabelista, tiput ja puput on Baabelista, näitä hedelmällisyyden symboleita. Ja meillä on niin paljon kaikkea, mikä ei kuulu juutalaisille. Niin me ollaan niin kuin se egyptiläinen Joosef. Ja se Jeesus, mitä me tuodaan, niin ei voi tunnistaa sitä sen takia. Ei meidän Jeesua syntynyt jouluna ja ei meidän Jeesua käskenyt tuoda kuusia sisälle ja maalata munia ja tehdä näitä hedelmällisyyden symboleita. Ja pääsiäinenkin meillä on väärällä paikalla. Niin sen takia Jom Kippuri tarvitaan. Että silloin Jeesus, kun nämä on kammioissaan odottamassa ja pelkään, kuinka heille käy ja Harmagedonin taistelu tulossa, niin silloin Jeesus näyttää, että minä olen se teidän Messiaanne. Heiltä otetaan peite pois silmiltä. Ja tämä Isonkyrän kirkkoherra Erik Silvola silloin, kun oli täällä, niin hän aina sanoi, että rukoilkaa, että juutalaisen kansan silmiltä otettaisiin peite pois. Mutta tämä on se päivä, jolloin se peite sitten otetaan pois. Saattaa häiritä. Juu, saa häiritä. Kiitos herralle noista sinun sanosta, en ole huomannutkaan. Niin antaa lisäsyvyyttä ja merkitystä sille, kun roomalaiskirje 11 sanoo, että kun pakanoiden täysi luku tulee täyteen, niin sitten on Israel kääntyy ja se täysi luku on sinänsä oikein käännetty. Siinä on pleroma-sana kreikassa, kreikan kielessä, ja se tarkoittaa myös täyteys. Kun pakanoiden täyteys tulee täyteen, sama sana on siellä, kun puhutaan Messiaan täyteydestä. Ja sitten niin johtopäätös, kun tosiaan irrottaudumme tästä, kuinka sen lyhyesti ja pikkasen nätisti sanoisi, tästä kristillisestä puuhaasta, niin silloin Jeesua pääsee pyhyyden hengen täyttämään meissä ja niissä heissä, jotka siihen lähtee. Ja silloin tullaan siihen kohti, niin kuin Uusi testamentti muutamassa kohdassa sanotaan, että Jeesua itse todistaa. Me todistamme kyllä ja kuuluukin. Mutta se hänen täyteytensä on niin täysi ja rikas ja jotenkin läpi tunkeva, että hän itse todistaa juuri niin kuin sanoit, niin hänen kansalleen. Aamen. Kiitos Herralle tuosta sun sanoistasi. Joo, voi kun mun on raamattu on mukana, mä olisin katsonut sen vielä, kun Jaakob siunaa, se on Efraimin. Kyllä. Jaakob siellä Mooseksen kirja siunaa Efraimin, ja sinusta tulee kansojen paljous. Ja Efraimhan toisaalta on nämä 10 kadonnutta heimoa, jotka on täällä ympäri ämpäri. Eli Efraimin jälkeläisistä tulee kansojen paljous, ja nämä kootaan. Ja kun me teet sen kutsun, kuulee varmaan jokainen sydämessään, kuka on Efraimia. Kansojen paljous. Ne on hajallaan ne 10 heimoa, mutta ne kootaan ja tullaan tarkasti. Se on alkanut. Se on alkanut. Kyllä se kutsu on niin monella ja sinne mennään. Kyllä Efraimia kootaan. Kyllä. Sen verran vielä jatka. Joo. Tosiaan biologista Efraimia kootaan, eli kenellä on Jaakobin geenejä, mutta roomalaiskirje ja efesolaiskirje 2 opettaa aivan kirkkaan selvästi ainoastaan se, että kun
joka on uskonnollisen sokeuden valtaama ja hän ei näe tätä. Ja väitän, että pääsääntöisesti Suomessa ei tätä nähdä, koska tätä ei julisteta. Mitä ei julisteta? Seuraavaa. Eli roomalaiskirje 11, jalo öljypuu ja on metsäöljypuu, eli geeneiltään ei jaakobilainen. Mm-hmm. Mutta hän saa uskon lahjan, hänet oksastetaan tähän biologiseen Efraimin oksaan, ja hänestä tulee Israelin kansalainen, kansalaisoikeus, Efesolaiskirje 2 mukaan, ja hän on oikea juutalainen ja näin. Niin tähän meidän tulee suostua. Kyllä, kyllä, oksastetaan ja samalla niin kuin ne kaksi sauvaa liitetään ja niistä tulee yksi sauva. Juuri. Eli sitten me olemme yhtä. Juuri. Mulla on tässä lopussa vielä kuva. Tunnette varmasti paikan. Se on Öljyvuorelta sieltä. Öljyvuori, olin sanomassa kanssa. Joo, kyllä. Ja sitten tässä on taas sitten Öljyvuorelta sinne Israelin päin ja Jerusalemiin päin. Ja tuo nyt tulee tuossa niin isoksi, ei näy terävänä, mutta tuossa on se muurattu portti ja siellä on se Al-Aqsan moskeija. Ja siinä on välissä se Israelin laakso, eikö se ole niin, että se Harmagedonin taistelu, että se on Israelin laaksossa, että tulee verta kuolaimiin asti, kun me sinne yrittää hyökätä. Ja silloin Jeesus tulee ja pistää kaiken seis ja menee tästä itäportista temppelivuorelle. Ja muslimit uskoo. Ne on muurannut portin umpeen ja pannut haudat, ettei siitä juutalainen voi kävellä yli, koska ne ei kävele hautuumaalla. Mm. Ja ne on tietysti juuri siellä, ne Jeesus tulee ja temppeli tulee. Että muslimilla on kyllä vahva usko Raamattuun, mutta ne menee vaan sitten vähän päinvastoin sen mukaan. Tässä on kuva tuhatvuotisesta valtakunnasta, ihan vaan pelkkää mielikuvitusta, mutta sitten on varmaan ihanaa. Aadamista Jeesukseen on noin 4000 vuotta. Ja Jeesuksesta meidän aikaan on 2000 vuotta. Yhteensä 6000 vuotta. Ja kun meille on annettu se Jumalan viikko, niin me ollaan nyt ihan niissä loppuhetkissä, kun tämä Jumalan viikko on käyty ja vielä on jäljellä. Sapatti, eli tuhatvuotinen valtakunta on sitten tämä sapatti, mikä vielä odottaa. Ja ilmestyskirja 20 on siitä. Katso, mitä minulla on tuolla. Noita vuosilukuja, jos jotakin kiinnostaa. Ja on se Pekka Reinikainen näitä nämä vuosiluvut, niin näin tarkasti laittanut. Eli sen Pekka Reinikaisen mukaan 4004 ennen ajanlaskun alkua Jumala loi maailman. Ja tuli vedenpaisumus. Patriarkkojen aika. Israelilaiset Egyptissä, Exodus, tuomarit, kuninkaat, sitten on Salomo. Kyllä, että kukahan siellä oli ensin. Mä aina sanoin, että kun Muhammed on syntynyt 600-luvulla, niin kuka on mahtanut, kaikki ennen ajalaskuun alkoi, että kukahan on mahtanut olla Israelissa ensin. Ei suinkaan muslimit. Että niin ihan tunne historiaa. Ja minä näin taivaasta laskeutuvan alas uuden Jerusalemin. Tämä on jossakin olevassa jonkun mielikuvitusta.
Ja kuutiostahan siellä puhutaan, mikä on valtavan suuri. Että emme tiedä, miltä se näyttää. Tällaiset ihmisten piirustukset ei varmaan riitä. Mutta jotain aivan ihmeellistä meillä on vielä edessä. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Vielä me voidaan sitten muistella näitä aikoja Uudessa Jerusalemissa. Mä muistan lukeneeni jotain kirjaa. Oli suomalainen tämmöinen geologi, joka on tutkinut paljon kiviä ja on uskossa. Ja hän vaan sanoi, että tämän on pakko olla ihmeellinen, tämän Uuden Jerusalemin ja koko sen maailman, koska Uuden Jerusalemin yksi rakennusaine on kristallinkirkas jaspis. Nehän totesi, että jaspis ei kyllä ole kristallinkirkasta, että sen valon täytyy olla jotain erilaista. Eli tavallaan se tuleva maailma, jota me odotetaan, johon me ollaan menossa, niin se tulee olemaan todella ihmeellinen. Ja ihmisen mielikuvitus ei riitä. Ei, me tullaan ihastelemaan sitä aivan valtavasti. Mutta tämmöisissä tilanteissa niin mä oon viime aikoina, sanotaan viimeisen puolen vuoden ajan, niin mä oon aina yrittänyt tuoda yhden asian esiin. Ja se on se, että please, mä pyydän teitä, pitäkää huoli niistä raamatuista, joita teillä on. Ne paperiraamatut, ne painetut raamatut. Minä oon pitänyt. Joo. Jos teillä on monta, niin piilottakaa muutama, koska jos tulee hetki, että meiltä vaaditaan niitä pois, joku tulee keräämään, niin meillä pitää olla piilossa niitä. Joo. Koska nyt on jo aika, että jos me netistä ruvetaan lukemaan, no mitä se Jesaja sanokaa, niin me ei voida luottaa enää siihen. Joo. Se voi olla täysin muutettua. Voi olla, mä luulen, että netistä varmaan tänä päivänä löytyy jo raamatuita, joista on syntikäsite putsattu pois. Mulla ei ole edes netti. Okei, hyvä. Mutta se kirja, niitä on meillä vielä ja suomalaiset käännökset ei ole huonoja, vaikka uskovat aina kikkailee sillä, että on joku väärä sana jossain. Mutta ne on aika hyviä ne käännökset kuitenkin. On. Kun me rukoilemme, luetaan ja pyydetään Pyhää Henkeä siihen tueksi, niin me tiedetään, mitä Jumala meille haluaa kertoa. Ja sitten siitä pitää kertoa muitakin. Nyt joku päivä sitten Benjamin Turkia opetti, piti hyvin, hyvin vakavan puheen Patmos-radiossa. Ja hän vetosi, mä en enää muista mikä raamatun kohta, mä olen semmoinen muisti, että ne katoaa multa aina päästä, mutta hän luki raamatusta kohdan, jossa raamatun teksti sanoi, että Jumala lyö ratsut vauhkoudella ja ratsumiehet hulluudella. No Sakarias. Ja raamatussa hulluus tarkoittaa, että ei usko Jumalaa. Eli nyt meidän maailmassa on isoja voimia menossa. Menee armeija tonne, menee armeija tänne. Kohta aletaan kokoamaan yhdistyneiden kansakuntien armeijaa, joka panee kuriin väärin toimijat. Tämmöisiä vauhkoja hevosia on liikkeellä. Ja ne ratsumiehet on hulluja, ne ei usko Jumalaa. Me ollaan lähellä lopun aikoja. Ja meidän pitää huoli omaisistamme, itsestämme, kaikissa tilanteissa niin meidän pitää osata vastata viisaasti ja hyvin. Ja meidän on hyvä tuntea Raamatun sana, koska kun Jeesus moitti oman aikansa viisaita, niin hän sanoi, että te ette tunne kirjoituksia ettekä Jumalan voimaa. Ja sen takia meidänkin pitäisi pitää huoli, että kirjoitukset on mukana kaiken aikaa, että me tunnetaan Jumalan voimaa.